Kahdesta alueesta. Joo. Ei noin. Mitä? Yhdestä. Ja laulaa. Täällä oikea käteni osoittaa kitaristimme Rokka Merilahteen. Hyvää päivää. Minä olen Tuure Eeri Kilpeläinen, laulan ja soitan teille kitaraa. Mitä laitan? Olut. Valon pisaroita vasten pimeää, meille putoaa valon pisaroita. Valon pisaroita, kun toivo häviää, meille putoaa valon pisaroita. Meille putoaa valon pisaroita. Ai ai, minä olen vaeltava aave. Tanssin vaan, vaikka sydämeni palasina on. Mustan ryssän ja jallua on kasvoillaan. Sydämeni palasina on. Hyvät naiset, hyvät neidit, saanko hetkeksi teidän huomionne? Olen tänään täällä edessänne. Voitte antaa tyylilleni tuomionne, kun näette miehen ylän vaatteet. Ne on aivan viimeisintä huutoa. Povitaskussa rakkauden mentävä reikä, välikkalappu ja hummani heitä. Sellainen on yksinäisen miehen puku. Yksinäisen miehen puku. Jos on käsityönä valmistettu parhaasta Desperado villakankaasta, se mun päälle istuu kuin nakutettu. Siis hämmästelkää tätä suolaa leikkausta. Eilen se roikkui mun ullakolla, vaitin läpi onnellisten aikojen. Nyt päätää puistelee entisen anopin suku. No lyökää miestä ja ottakaa luku. Ylläni on yksinäisen miehen puku. Yksinäisen miehen puku. Kali, on vilu. Jos tulen vastaan, anna mulle hari. Kali, on vilu. Sedän jäätyy, anna mulle hari. On hihat pitkät, hautajaisiin ja lahkeet häihin liian lyhyet. Sen tumma tuoksu ei sovi ristiäisiin ja sukujuhlia ei kestä tikkaukset. Siis juhlin yksinäisyyttäni
Larrista nousee tänään lyödä kuningas. Omitaskussa rakkaimenta väreitä, värikkälappuja rillumareita. Sellainen on yksinäisen miehen yksinäisen miehen Kali, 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 kali. Vilu, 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 vilu. Jos tulee vastaan, anna mulle. Hali, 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 hali. Kali, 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 kali. Vilu, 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 vilu. Mun sydäni jäätyy, anna mulle. Hali, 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 hali. Kali, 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 kali. Vilu, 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 vilu. Jos tulee vastaan, anna mulle. Hali, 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 hali. Kali, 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 kali. Vilu, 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 vilu. Mun sydäni jäätyy, anna mulle. Hali, hali, hali. Kali, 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 kali. Vilu, vilu, vilu. Jos tulee vastaan, anna mulle. Hali, hali, hali. Hali, hali, hali. Kali, kali, kali. Kali, kali, kali. Vilu, vilu, vilu. Mun sydäni jäätyy, anna mulle. Hali, hali, hali. Mennään vähän alemmas. Kaikenlaista varustetta ja Henkka on hienosti tukenut meidän toimintaa ja tätä kiertuetoimintaa niin varustamalla meidän autoa ja vähän laittamallakin. Pientä laittoa aina tuonne vanhempi auto vaatii, niin kuin varmaan tiedätte. Sitten meidän Volt Transit sai ihka uuden markkiisi, jonka alla mekin tiristellään pannua. Me otetaan kesällä sitten mukaan muurikka ja meillä on kaasupullot ja systeemit ja Henkan virittämä markkiisi ja sound system autossa. Kyllä. Juuri näin. Nyt muuten, jos jollekin tulee Helsingin Sanomat, tietysti täällä Kirkkonummella ollaan varmaan sen verran kotiseutuhenkisiä, että täällä luetaan vaan Kirkkonummen sanomia, mutta jos joku näkee Helsingin Sanomien nyt-liitteen, niin siinä uusimmassa nyt-liitteessä on meidän bändistä yksi valokuva, ja siinä kuvassa näkyy myös se transitti ja se markiisi, minkä Henkka on meille laittanut, että käykää vilkaisemassa. Kesäkuuksi jää nyt ikkunaan, maton alla mustia perkeleitä, jotka ovat vielä pakkasäässä. Ja sä oot mun ystäväni, uskollinen yksinäisyys. Sä oot mun, kun valot on sammuneet. Sä oot mun, kun pöytiä siivotaan. Sä oot mun, se mitä viivan alle jää. Kun muut ovat menneet mun vapauden hintani. Sä oot mun viimeinen naulani. Sä oot mun, kun sylisi mä painan.